Moi kaikki! Mä en tiedä miksi mä teen tämmösen videon, mut mä vaan tuli mieleen tämmönen. Hei, mun puolella telittää. Niin, että me tehdään nyt tämmönen Furby-video. Me pois. Niin, Furby-video. Ja mä esittelen mun Furbit. Mun kaikkein ensimmäinen Furby oli tämä. Oota. Noin. Noin. Sitten mun toinen Furby oli tämmönen. Tämmönen. Heräs nyt. Joo, se nyt tavallaan vähän lagaa, mutta mä en tiedä miksi. Joo. Tää on silkka arvaus, mut mä uskon, että jos Furby käyttäytyy noin, tolleen, niin sitten se on varmaan, että niistä voi loppua paristot, jos on mun mielestä näissä ei paristot. Joo, tästä kai loppu paristot. Joo, sit loppuu. Harmi, sit loppuisi tällä videolla. Mä en ehtinyt odota kauhean merellä, kun noi puhuu tossa. Ainakin mun korville, en tiedä onko teille, mutta katsotaan nyt vaikka hetki noit molempia, sit vaan tätä toista. Nyt, miten Furby keskustelee, jos sulla on kaksi? Mä en tiedä, onko tää oikein tapa, mutta joo, mä en oo varma, mut mulla on sanottu, että se käy noin. Ainakin mun pari muu on kai sanonut, että se käy noin, kun Furbit keskustelee. Et never know. Mitä mä sanon? Siis kuitenkin en tiedä. Mä en itsekään tajunnut, miksi mä sanoin noin, mut sitten. Miten Furbit syö? Joo, kaikki varmaan osaa, jolla on Furby, mut mä vaan näytän kotiin. Aika Joo, ja sitten on semmonen Furbyn sovellus, missä voi syöttää Furbia. Sitten. Tää Furby on Julia ja tää on Sini. Koska tää on sininen. Hahaha. Joko tässä on järkeä. Sellainen. Mutta
siinä varmaan kaikki tällä kertaa. Tykätkää ja jatkaa. Moikka!